Can it use this way? Vittu mist... Helvetin persäijäs me nyt oikein tuli. Mama! Niin vittu orava housuista satana. Mitä vittu? Hei, what the fuck was that? Missä hitti? Huh?
Vittu, ei niitä sanoo kattoo, mä saiko? Miks se pois? Vittu, siellä se seisoo! Mulle ei. Niin vittu oli ikkeli just laski. Mitä seisoutu? Miksi se voi mennä pois? No ei vittu, siellä se on. Pounding and hands are shaking. Kainalo. Sanity and you will eventually be seen. Kato nurkka. Your sanity is dangerously low. Ihan stia, tosi vittu, kun tuohon vittu morsaa, vittu me mun liikkiä suutta. Satana. Insanity will drain me crazy. But wait, I'm already crazy. Voi vittu, siellä se on! Yay! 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 Voisikohan nyt vittu mennä pois? No niin. Tämähän on hienoa. Hehehe, mitä lappu päälle näin minun. Mentiä. Urpomenttiä. Mikä vittu tää on?
Jar of Orbiment. Sanity, piste, piste, piste. Hei! Tuli hyvä mieli, kun laitettiin valo. Ihan tiedättekö näin... Mistäs nappulassa nyt oikein rotaatti? Keyconfig! Action! R-stä. Hehe! Sirkkeli. Miksei voi ottaa sitä ja... Vittu vielä tää Xenamuijat ja vittu pää irti satana zombit. Kuku. Kympisveto. Vittu tynnyrin päähän ja... Ei voinu niinku... minun järkeni valuu. Huotaa. Hanakaljaa. Niinku helvetti, kato. Kato perkele. Öljyhana. Älä nyt vittu pistä minun kasamaan jotain pienistä laatikosta kauhean torniin. Tuollainen... You spin me. Vittu hyppäs! Yritä nyt! Yh.
Onks tää oikeesti olla niin simppeli asia? Ei. Vittu, nyt jää jumeen. Mikäs suuntaan haluat nyt kääntyä? Pääsee läpi juoksemaan. Vittu tää kilisee. Mihin vittu me on? Onks joku aivot? Miten näillä? Pitäis minun oikeesti lukea nää kaikkia? But reading hurts! Screaming, I guess in our face by your own tangled bones. I feel my insides revolt against the God given nature. Blood has begun to fall from my eyes! And I can no longer. Jotain. I'm a drunk villain with the word for the investigation from the public. Thank you.
me käytiin. Joo. Me olen nyt hieman hukassa. Tästä me löydettiin se. Mut me löydettiin se. Eihän mut nyt jäänyt jotain. Empty basket. There is no oil left in the barrel. Ja vittu, mulla loppuu kohta öljy. Oikein hieno. Herranjumala, se sitten kyllä muuta. Mitä nyt? Tihe! Mä olin niin urpo näis puslajutuis. No mennä pois tät. Ei tää kai mitään sit ylimääräistä enempää. Laboratoria. Eipäs niin, me jatketaan tästä myöhemmin seuraavassa osassa.